Joo, hyvää huomenta minun puolesta. Olen Päivi Suominen Tontti ja suomen kielen opettaja Vinnovassa ja toimin nyt Hyvä alku Länsirannikolla hankkeen projektipäällikkönä. Ja kerron nyt hyvästä alusta vähän taustaksi tälle päivälle, mitä Hyvä alku Länsirannikolla tekee. Täällä näkyy meidän hankealue, eli projektissa Vinnova koordinoi ja Sata Edu ja Porin kaupunki on kumppaneina ja sitten kouluttajien ja kaupungin alue on näin laaja Satakunnan ja vähän Varsinais-Suomen ja Pirkanmaankin puolella. Ja tosiaan tälläkin seudulla palveluita on maahanmuuttajille hyvin pysyviä jo olemassa ja moni tavoittaa ne, mutta on huomattu myöskin, että on niitä, jotka usein jää siitä esimerkiksi päiväkoulutuksesta väliin, ei pysty osallistumaan, niin tämän hankkeen kohderyhmä on nimenomaan ne, joiden on vaikea osallistua nykyisiin palveluihin. Ja heitä voi sitten olla esimerkiksi työssäkäyvät, yrittäjät, opiskelijat, kotona lapsia hoitavat. Tai sitten jos esimerkiksi oppimisvaikeuksien tai muun elämäntilanteen takia päivittäiseen koulutukseen tai johonkin palveluun osallistuminen on vaikeaa. Ja mitä toimintaa nyt sitten on, niin maahanmuuttajainfo- ja neuvontapiste.maine aloitti maaliskuussa pääkirjaston toisessa kerroksessa. Ja siellä on 3 kertaa viikossa Pia Heikkilä palvelee maahanmuuttajia. Ja vertaisohjaajakoulutus ja toiminta, se on tämän päivän aihe enemmänkin tuolla myöhemmin. Ja sitten tervetuloa Länsirannikolle alkuvaiheen koulutukset. Ja niitä on sitten räätälöity sen mukaan, että miten tuntuu, että on sitä tarvetta maahanmuuttajilla. Ja sitten voi sanoa, että ehkä työläin tehtävä on tämä mobiilipelin kehittäminen. No siinä on pimeä kuva Porista, taitaa olla Kuukkarista otettu. Ajatellaan, että kun maahanmuuttaja tulee tänne, niin voi näyttää hyvin sekavalta ja hämärältä, mutta siellä jotakin valoakin näkyy ja paljon liikennemerkkejä. Ja niin me ajatellaan, että sitten maahanmuuttaja ohjataan vaikka sinne Maineeseen ja hän saa sieltä palvelua. Ja tuossa on vähän perustietoja, aukioloajat ja kaikki maahanmuuttajat voi käydä Maineessa, että vaikka kohderyhmänä onkin ne kotoutujat, niin vaikka sitten on turvapaikanhakija vielä tai jo pitempään maassa ollut, niin voi käydä hoitamassa asioita ja kysymässä tietoja. Ja suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi voi asioida ilman ajanvarausta, mutta jos tarvii tulkkausta, niin sitten pitäisi varata aika. Ja Maineen esitteitä on siellä pöydällä, jos haluat viedä, niin suomeksi ja englanniksi. No siinä nyt sitten Maire istuu yksin ja ajattelemme, että maahanmuuttajakin tarvitsee kaverin tuohon Mairen penkille. Ja koska kontaktit on tärkeitä, niin yksi meidän ohjelma on esimerkiksi maahanmuuttajien kielikahvila. Siinä ajateltiin, että ne, jotka on kotona hoitamassa vanhempia, voi tulla päiväsaikaan. Eli tuolla tiistaisin Otavankatu 5 ja torstaisin tehdään Mannerheimin lastensuojeluliiton kanssa yhteistyötä. Siellä on vauvakahvila, missä pääasiassa käy suomalaisia vauvojensa kanssa, mutta voi tulla myös ilman vauvaa maahanmuuttaja sinne mukaan. Sitten on hyvä alku työssäkäyville maahanmuuttajille keskiviikkoiltaisin, niin että sitten työssäkäyvä toivottavasti pääsee tulemaan. Molemmat on alkanut elokuussa tai tuossa syyskuun alussa, mutta vielä voi liittyä mukaan, että siellä on myös esitteet teidän kansioissa näistä koulutuksista. Voisi olla hyvä, että soittaa sitten opettajalle ennen, koska voidaan olla jossain muussakin paikassa käymässä kuin noissa paikoissa. Ja sitten ensi viikonloppuna on maahanmuuttajien vertaisohjaajan peruskoulutus. Se on jatkoa vähän sille, mitä keväällä järjestettiin Vinnovassa jo yksi koulutus 6 tapaamisen verran. Siellä on osa opiskelijoista täydentää nyt koulutusta, mutta voi tulla mukaan myös ihan uutena maahanmuuttajana tai suomalaisena työparina.
Juko Kametaani pakolaisavusta kertoo vähän myöhemmin siitä, mitä esimerkiksi kotoutumiskoulutukseen voidaan liittää vertaisohjaaminen. Ja sitten odotamme kovasti tältäkin väältä vinkkejä, mitä koulutusta ammattilaiset tarvitsisivat. Meillä on siellä mainittuna selkokieli ja aito kohtaaminen työpajoja hankekumppaneiden henkilöstölle. Ja Maine sitten jatkaa toimintaansa edelleen ja ehkä sieltä tulee jotakin teemapäiviä tai päivystystä eri kohteissa. Kaikkea en kerro, mitä siellä nyt on slaidilla varattuna. Nämä lähetetään sitten teille sähköpostissa ja jos haluatte tutustua tarkemmin, niin saatte lisätietoa. Ja tällaiset ohjelmat on nyt syksyn aikana ja mobiilipelin kehittäminen on se iso työ, mitä on aloiteltu ja siihen kaivataan myös yhteistyökumppaneita kovasti. Ne, jotka työskentelee maahanmuuttajien kanssa, voisi tehdä esimerkiksi jonkun videon tai tehtävän. Idea on se, että Porin kartalle nousee pelipohja ja sieltä sitten pelaaja klikkaa jonkun kohteen ja tekee tehtävän. Voi pelata jo ehkä ennen kuin tulee mihinkään koulutukseen tai sitten opettaja voi käyttää sitä peliä tukena. Ja koska tavoite on tämmöinen iso ja hyvin lonkeroinen, niin tosiaan ideoita ja vinkkejä kaivataan. Lyhyesti hyvä alku länsirannikolla on tällainen. Eli siirrytään tähän toiseen hankkeeseen, eli opinportailla Satakunnassa hankkeeseen. Eli siirrytään siitä hyvän kotoutumisen ja jo pienen matkan täällä kuljettua, niin siirrytään opinportaille eli opiskelemaan. Eli tämä on hanke, jonka tarkoituksena on sujuvoittaa siirtymää. Eli siirtymää toisen asteen opinnoista tai jo aikaisemmasta ammatillisesta tutkinnosta korkeakouluopintoihin. Eli me ollaan helmikuussa aloitettu tänä vuonna ja on Euroopan sosiaalirahaston hanke. Ja mukana tässä mä olen Diakonia-ammattikorkeakoulusta ja Diakonia-ammattikorkeakoulu on tässä tämä päähallinnoija ja sitten meidän kumppanit on Sata Edu ja Vinnova tässä hankkeessa. Eli meillä on hanketyöntekijöitä iso joukko. Ja me keskitytään kahteen isompaan tavoitteeseen ja sitten kolmanteen, johon liittyy myös se, että te olette täällä. Mutta tämä ensimmäinen tavoite on tämmöinen korkeakouluvalmiuksien vahvistaminen, eli tämän siirtymän sujuvoittaminen. Me ollaan aloitettu järjestämään koulutuksia, koulutuskokonaisuuksia, joihin on sitten päässyt mukaan maahanmuuttajia. Tälle ensimmäiselle kierrokselle pääsi mukaan nyt oikeastaan vähän sillä Sata Edu ja Vinnovan entisiä opiskelijoita, joita tiedettiin, että heillä saattaa olla kiinnostuksia jatkaa opiskelua. Myös TE-toimiston kautta on tullut opiskelijoita näihin ryhmiin. Ja tarkoitus tässä nyt tämän syksyn alkuvuoden aikana toteuttaa tämmöiset ensimmäiset kokonaisuudet, joista sitten katsotaan, että miten me ollaan onnistuttu näissä kokonaisuuksissa, eli miten on onnistuttu kehittää suomen kielen taitoa, erityisesti kirjoittaminen, tämä akateeminen kirjoittaminen, korkeakoulutyyppinen kirjoittaminen on haasteellista. Sitten verkko- ja monimuoto-opiskelutaitoja yhdistetään näihin koulutuksiin. Ja sitten opiskelijamentorointi on mukana, eli vanhemmat opiskelijat, jo korkeakoulussa opiskelevat opiskelijat toimii sitten näillä opintokokonaisuuksilla opiskelijamentoreina. Meillä on tästä opiskelijamentoroinnista sitten myöhemmin tarkempaa tarinaa, niin en mene siihen nyt tässä sitten sen syvällisemmin. Eli nyt on semmoinen aloituksen vaihe ollut näissä korkeakouluvalmiuksia vahvistavissa koulutuskokonaisuuksissa. Vinnovassa on vähän erityyppinen kokonaisuus, eli maahanmuuttaja- ja lähihoitaja-opiskelijoille on integroitu näihin opintoihin vähän lisää suomen kieltä ja lisää verkko- ja monimuoto-opiskelun taitoja, eli kokeillaan myös tämmöistä jo olemassa olevaan koulutukseen integroitua sisältöä, eli laitetaan vähän lisää volyymiä siihen suomen opetukseen ja verkko- ja monimuoto-opiskelutaitoihin ja katsotaan, että minkälaisia kokemuksia siitä sitten saadaan.
Sitten toiseksi tuotetaan digimateriaalia suomalaisista koulutusmahdollisuuksista. Se on nyt työn alla. Eli ollaan tehty alkukartoituksia vähän siitä, että minkä alan ihmisiä Satakunnassa asuu tällä hetkellä, minkälaisia koulutustoiveita ja haaveita Satakunnassa asuvilla maahanmuuttajilla on ja minkälaisiin korkeakouluopintoihin he olis mahdollisesti suuntaamassa. Eli näiden korkeakouluvalmiuksia vahvistavien koulutusten tavoitteena on antaa ihan yleisesti korkeakouluvalmiukset, ei ainoastaan esimerkiksi nyt näitä sosiaali- ja terveysalan opintoihin, joita nyt esimerkiksi Diakonian ammattikorkeakoulu täällä tarjoaa, vaan aika yleisesti niitä taitoja ja valmiuksia, mitä korkeakouluopiskelu edellyttää. Eli tämän materiaalin on tarkoitus olla sitten informatiivista ja käytännöllistä ja maahanmuuttajien näköistä, eli maahanmuuttajakielillä tuotetaan materiaali, jotta maahanmuuttajat sit kykenee valitsemaan ja hakeutumaan heitä itseään kiinnostaviin koulutuksiin ja löytää sitä reittiä sitten niihin sopiviin koulutuksiin. Ja sitten tässä kolmannessa tavoitteessa niin verkostoidutaan, eli tehdään yhteistyötä maahanmuuttajien kanssa toimivien kesken, jotta sitten pystytään jakamaan hyviä ideoita ja saadaan vahvistusta toisistamme ja voidaan niin kuin yhteisesti jakaa sitä tietoa, mitä näissä voidaan hyödyksi käyttää ja sitten myös jakaa tätä tuotettavaa materiaalia niin, että se löytää varmasti oikeat ihmiset. Ja myös me etsitään näihin digimateriaaleihin aitoja tarinoita siitä, että miten koulutuspolku on luonnikkaasti sujunut täällä Suomessa ja mitä matkan varrella on tullut eteen, jotta osataan sitten neuvoa ja ohjeistaa eteenpäin ja saadaan näihin materiaaliin semmoista tietoa, mikä on sitten hyvin hyödynnettävissä. Eli tässä on nyt tämmöinen pähkinänkuori tiivistys tästä hankkeesta. Eli 2 vuotta meillä on vielä jäljellä hankeaikaa ja paljon toivottavasti ehditään sitten tehdä. Ja tosiaan loppuvaiheessa kysytään myös teidän toiveita siitä, että minkälaista yhteistyötä toivotte jatkossa, että jos teillä on jotain koulutustoiveita tai muita, niin saatte sen sitten kirjata paperille ja keräämme ne sitten päivän päätteeksi. Kiitos.